Just lasagne ruokaa on tuolla, kun mä söin tänään lasagne, itse tehtiin lasagne ja oli ihan jees. Joo, oli ihan jees. Ja yrittänyt ton Disney Plusan kanssa tapellakin ja tuloksesta on. Ei ole päästy kirjautumaan sisään ja tänään on varmaan lyhyt live. Ja en tiedä siis, onko tänään lyhyt live vai mitä, mutta joo. Joo, tänään tulee vaan yksi video vaan, ei sen enempää, en mä jaksa tubettaa tänään. Joo. Joo, se oli tommonen katsoja. Niinpä tietysti. Miksi pitää tulla tälle turhan päiten? Ei tarvii. Tullakaan. Joo, minä olen sitten huomenna menossa äippälle. Äippälle tosiaan ja pitää vaan käydä. Ai. Joo, huomenna jo torstai ja viimeinen työpäivä ja tällä viikolla ja näin on. Tää päivä mennyt ja nopeasti mä. Joo. Hei. Ärsyttävä kurkku. Onneksi meni ihan hyvin toi keikka, vaikka kurkku onkin kipeänä ollut.
Oi näitä trolleja ja ai kommentoivaa, kattuvaa. Ai, ai, ai. Voi voi. Joo, en mä sitten pitääkään popeta tribyyttikeikkaa. Mä päätin näin. En enää halukkaan pitää popeta tribyyttikeikkaa. Mä haluun laulaa jotain muutakin kuin popedaa. On tässä uudesta soittolistasta popedan biisejä, mutta ei pelkästään popeda ollenkaan. Esimerkiksi on Hääkellot soi ja Via Dolorosa on pauhavaa. Pauhava sydän ajetaan Tantemilla USA kulta pieni helvetti jäänyt. Ihan oikeesti Jonnet. Ei tarvi tänne tulla turhan päiten. Kuinka monta kertaa pitää sanoa tämä, että voitte lopettaa. Niin jos USA kulta pieni helvetti jäätynyt. Tohtori Mustajärvi, ikurilainen uimapatja, tervaslaulu. Tähtien lapset, antava pala, perunyrkki. Anteeksi päivään. Ja sellaiset biisit sitten. Joo, päätin tehdä tommosen biisilistan. Niinpä tietysti. Ei nää osaa kommentoida. No, nössöjä. Kattoo vaan, mut ei kommentoi. Sit mulle valitella siitä, että mä en vasta ja mitä järkeä mun on livettä, jos voi näitä trolleja. Joo. Siitä on jo 3 päivää, kun mä olen Robinin keikan julkaisu. Nouse ylös ja liiku. No en liiku, en nouse. Jes, huomenna saan jo lähteä äidille. Pitäisikö tässä pizzaa alkaa vasata? Ystäväpäivä pizza. Voitte kommentoitakin. Ei tarvi vaan katsoa, voitte vaan kommentoida.
4 katsoja, mutta kukaan ei puhu. On siinäkin. Jaha. Niinpä tietysti. Joo. Taitaa olla hiljainen chatti tänään. Kun kukaan ei uskalla kommentoida. Mitä järkeä olla livettä, jos ette kommentoi? Voi vitsi. Joo, seuraava keikka on tosiaan soolokeikka. Mut en tiedä milloin. Jos ei kohta sitten taas. Hetkone. Missä mahtaa olla? Kolmijalka. Ei. Mihin mä oon nyt se laittanut? No moi moi. Hetkone. Kolmijalka, missä sä oot? Ja tuolla. Tulikin täällä hattu hyllyllä. Mä sanoin jo, että moi moi. Taas häippästä. Niinhän ne kaikki tekee, kun laittaa ensiksi viestiä ja sitten häippäsiä. En ymmärrä sitä touhua. Hetkonen. Täällä on yksi keppu. No ei oo. Arasi ja Ainio. Tiskikonehan tuli valmiiksi. Mä... Hetkone. Kerkes. Kyllä mä varmaan kerken. Tänään on keskiviikko, joten pitää olla puhtia vaatteita.
En mä kyllä uskalla valkoisiin laittaa. Täytyy perjantaina kysyä äidiltä, että miten mä voin pestä. Tai no huomenna. Voisi kysyä äidiltä, että miten se on, että eikö saa. Kun mulla on 2 T-paitaa, jotka on valkoisia, niin en niitä uskalla laittaa pesukoneeseen, ettei tule pinkiksi. Miksi chatti on niin hiljainen? Häh? Mahtaako? Noin. Puhukaa herra jestas jotain. Kohta 19 minuuttia mennyt, eikä kukaan ole oikein puhunut. Kun vaan tehnyt sitä. Taikatemppua nimeltään poistuminen. Niin kuin tämäkin kolmas herra teki. Voi Jeesus. Miksi tänne sitten tulla, jos ei kiinnosta olla täällä? No moi moi. Musta tuntuu, että sulla mun naama tuolla on sun profiilikuvassa. Musta tuntuu, että sulla ei ole lupaa tohon. Et. Voi näitä trolleja. Mitä järkeä laittaa moi viesti, jos aikoo heti poistua? Onko siinä mitään järkeä edes? Oho. Voi näitä trolleja.
Kyllä tänään on chatti tosi hiljainen. En tiedä miksi. Jaha. Vaikka live pointti on se, että jos tänne tullaan, niin sitten täytyy myös kommentoida. Oletteko kuullut sellaisesta? Ai niin, tässä taisi olla pelkkä jauhelia. Äiti taisi tuoda turha toi. Missä on nämä trollit, jotain? Tänään ei varmaan tule toista liveä. En aina usko, että tulee. Noin. Peitettiin toi teksti. Voi jopa mistä näitä katsoja poistuu koko ajan. No. Te sitten annatte sitten täyttökerpa ja kummiskin. Tulette aina tolle turha päivä liveen. Tänä aikana on hiljainen chat. Ei ole vielä edes yhtään pääalkomistakaan ollut, niin kuin yleensä.
Miksi kukaan ei puhu? En tiedä. Miksi sä poistat sun viestit? Ei niitä tarvi poistaa. No moi moi. En oo evärien ystävä, joten... Hankala vastata. En mä oo kiinnostunut miehistä etelleenkään. Ja miksi sulla on meikäläisen naama profiilikuvana? Kysyn mä vaan. Onks sun lupa siihen? Ei ole. Kyllä, ihan mun naamani näyttää, että... Miksi sulla ei ole sinne oma naama? Vai ei sä uskalla näyttää? Uskaltaisin, mutta en halua. Ei siinä ole mitään hienoa. Ei siinä ole mitään hienoa katsottavakaan.
Enpä tiedä. Näyttäisi olevan mun naama. Kyllä mä tunnistan noin ihan meikäläisen naamalla. En mä jaksa vastata tuohon tyhmään kysymykseen. Sorry. M.E. Robinin keikka. Herra jestas, mä olen jakanut mun mielipiteeni jo. Ja eikä se edes tolle edes kirjoiteta. Opettele kirjoittamaan. Muistuu, että säkin, jos sulla on mun naamakuva. Ystäväpäivän kunniaksi mä tein lasagne. Joka oli ihan hyvä. Myönnä pois, että toi on mun naamakuva. Kyllä mä tunnistan mun naaman. Täytyykö toi mykistää vai laittaa piilotuksi? No moi moi. Joo, nyt teen sitä pizzaa. Tekis mieli lauantai mennä kattoo Eemils töitä, mut se on Turussa eikä viitti mennä enää Turku, kun mä olin just Turussa.
10. päivänä. Ei viitti mennä. Menee sitten varmaan huhtikuussa katsomaan pari bändiä. En mä siis katsoja mene tapaamaan. Jos Turkuun tulee, niin minä menen mieluummin bändejä katsomaan kuin katsoja tapaamaan. Mitä? Yksi enää. Yksi purkki enää ananasta. Kiitos, kiitos. Ananasta, niin siitä menee nopeasti. En tykkää ollenkaan. Minä inhoan sinihomejuustoa. Bleh. No en polta. Mä en polta mitään. Koittakaa jo pistää tämän päähänne. Minä olen absolutisti. Minä en polta. Näin mitään. Mä olen ihan absolutisti. Se ei ole mun juttu. Nyt saan lennät mykistyksen. Nyt loppu tommonen paskan jauhanta. Minä en asu missä vitu Keravalla, että etkä oo mitään. Nähnytkään. Nyt sä lennät. Heippa, eikä tuu ikävä. Sinne lähti paskan puhuja. Mä en oo edes kertaakaan käynyt niinku Keravalla. Mä
Mä en edes tiedä, missä se on edes. Huomaa, että on kauhea trolli. Huomaa, että on kauhea trolli toi katsoja. Kun tuommoista omias väittää. Minä en edes asu missään vitsin Keravalla. Joten se ei ole voinut nähdä. Mä en edes liiku, en asu. Reilusti jauhelihaa. No, kiitos, kiitos. Sitten kinkkua. Mä en ole chili-ystävä ollenkaan, joten ei tuo chiliä. Pitäis noita nukettejakin syödä. Eiku, mitä päivää sinne iso? Kahdeksastoista. Kyllä tää vielä menee. Syödään ne ensi viikolla. Eiku, ananas piti laittaa ensiksi vielä. En laita. Minun pizzaan ei kuulu. Ei edes varmaan maistu kovin hyvällekään. Ei voita tavata. Sitten juusto.
Sinne meni koko juusta. Uunika ei vielä edes valmis. Ei saa. Käännä kamera siihen pizzaan, niin nähdään mitä teet. Sori, ei se enää onnistu. En mä halua muutenkaan kuva, mitä mä teen. Pizza on jo valmis ja se nyt odottaa uunin lähtöä. Ei se Robin ere, ei se tolle edes kirjoiteta erelleenkään. Koittakaa jo opetella kirjoittaa sen nime oikein. No ei kirjoiteta. Pitääkö sullekin näitä mallia, miten se kirjoiteta? Siinä teille malli. Ja minä en ole muutenkaan kiinnostunut miehistä. Että ei siinä mielessä, ei voi. Minä en ole kiinnostunut miehistä, että olen kiinnostunut vain naisista. Moikka, tuleeko tänään vielä nimeä tämän jälkeen, kun tuli tänne vähän myöhässä? No ei. Ei tule, ei. Tää on ensimmäinen ja viimeinen live tältä päivältä. Mikä on sun osoite? En tuu kertomaan. En tuu kertoo. Huomenna taas tulee live. Ja mikä on sun ikä? En kerro. Se on sellainen. En tiedä. Ja oli pakko laittaa vähän pyykkä kuivumaan, että saan puhtia vaatteihin. Mikä on sun äidin nimi? En kerro. Minä en sukulaisista puhu tai muutenkaan. Ne mun sukulaiset ja läheiset. Saa jäädä somen ulkopuolelle.
No kiitos, kiitos. Missä asut? No, lue kanavan kuvauksesta. Lue kanavan kuvauksista. Miksi kiinnitetty viesti on Robin? Siksi, koska se on malli. Nyt on uuni valmis. Ja sitten kun on pizza laitettu, niin sitten live sammuu. Joo, piti tulla vaan lyhyt live, mutta huomasinkin, että jotko paljon kaljaa. Eteleekin, vittu. Mä olen absolutisti, eli en juo ollenkaan. Kuinka monta kertaa tämäkin pitää teille sanoa? No ei ole pongi. Se on kuule WC:n pesuaine. Tommonen roska, että älä jauha paskaa. Minä piilotan sinut kokonaan. Heippa. Ihan hyvin on mennyt. Live sammuja kohta. Muutaman minuutin päästä. No moi moi. En jaa mielipiteitä. Jaha. Voi näitä jonneja. Piilota. Ja en jaa mielipiteistä niistä. En jaa mielipiteitä. Miksi et pelaa Fortea? Joo. Hyvä kysymys. En mä oo
tiiä. Ootko neitsyt? Jaa. Ei voi tietää. Jes, huomenna alkaa minulla viikonloppu. Et oo koko videota nähnyt. Olisiko ollut musiikki? Koska musiikki on mun tärkein. Nyt toikin menee mykistyksellä, kun ei näytä ymmärtävän asioita. Jahast. Ei voi. Mut joo, mä lopetan tän liven tähän ja huomenna taas jatkuu ja joo, sommo.